Senaatti-kiinteistöt ja puolustuskiinteistöt varmistavat yhdessä, että valtionhallinnon työntekijöillä on parhaat olosuhteet ja edellytykset siihen työhön, joka tekee tästä maasta maailman toimivimman ja turvallisimman. Pidämme keskitetysti, kustannustehokkaasti ja vahvalla osaamisella huolta valtion kiinteistöjen kehityksestä ja kunnossapidosta. Tämä on ydintehtävämme. Olemme olemassa, jotta asiakkaamme voivat keskittyä omaansa. Mutta millä eväillä onnistumme tässä tehtävässä seuraavan 4 vuoden aikana? Miten viemme valtion uudistuvan toimitilastrategian käytäntöön ja autamme asiakkaitamme toteuttamaan sitä omassa arjessaan? Päätavoitteemme seisovat lujan luottamuksen ja rohkeuden kivijalan päällä ja toteutuvat jatkuvasti muutoksessa olevassa toimintaympäristössä. Strateginen kumppanuus on paljon luvattu. Se muodostuu asiakkaan toimintaa tukevista työympäristöistä ja hyvästä asiakaskokemuksesta. Onnistumme siinä tehokkailla rakennuttamisen ja tilankäytön ratkaisuilla sekä vahvalla yhteistyöllä. Valtion uudessa toimitilastrategiassa yhteiset työympäristöt ovat avainroolissa, kun valtion palveluverkkoa uudistetaan, toimintatapoja kehitetään ja hiilijalanjälkeä pienennetään. Autamme asiakkaitamme hillitsemään omia toimitilakustannuksiaan. Pääsemme yhteiseen tavoitteeseemme fiksuilla, tulevaisuuden monipaikkaista hybridityötä tukevilla ratkaisuilla sekä toiminnan, tilojen ja alueiden kehittämisellä. Haluamme olla alan edelläkävijä myös yhteiskuntavastuussa. Tässä onnistumme muun muassa sisäilmaongelmien nollatoleranssiohjelmallamme sekä hiilineutraaliuteen vuoteen 2035 mennessä tähtäävillä toimenpiteillä. Valmius ja varautuminen sekä jatkuvuuden turvaaminen ovat toimintamme kantavana perustana kaikissa olosuhteissa, mikä korostuu erityisesti puolustuskiinteistöjen tavoitteissa ja jokapäiväisessä toiminnassa. Uudenlaiset työskentelytavat ja valmiudet jatkuvasti kehittyvään hybridityöhön eivät synny itsestään. Niiden oppimiseen ja omaksumiseen vaaditaan luottamusta ja rohkeutta kokeilla uutta.